Luties Tiiminelonen on saapunut paketteihin sieltä muun muassa 99 Pappe, Lucio, Alapa, Oblakia, Dina Taalea. Ja täältä löytyy Messiä. Mä en hirveästi noita muita pelaajia ehtinyt näkemään. Tänään meillä on aivan huikea pakettien avaus luvassa, voin sen teille luvata. Nimittäin ensinnäkin meillä on playerpikkejä todella paljon, meillä on paljon 87 plus playerpikkejä, meillä on myös ikoni playerpikki, sitten meillä tulee tänään oleen, oliko se 84x30 paketti, joten uskokaa tai älkää, tänään räjähtää tässä pakettien avauksessa, se tulee oleen aivan varma ja heti ensimmäisestä paketista me otetaan 87 DHEA-pelaaja, jota tällä hetkellä ollaan huhuttu Real Madridiin johtuen siitä, että hän tosiaan Realin ykkösmaalivahti Courtois loukkasi polveaan, joten Real totta kai tarvitsee varteen otettavan maalivahdin ensi kauden alkua varten, joten ja DHEAhan on vapailla markkinoilla täältä Iago Aspas, niin mikä siinä, se voisi olla oikein hyvä. Antakaa kun mä näytän täältä ihan nopee, mitkä ne parhaat. Elikkä 90 plus Toty, FB, TT, SS, Icons paketti. Sitten on 87 plus Rare Gold Players paketteja 2. Elikkä nää kolme on se, ne päivän parhaat player pickit. Sitten tässä on alkuun vielä näitä perus 80 plus player pickejä. 4 vaihtoehtoa. Näistä yleisesti tulee aika kovaa kamaa täältä. 87 Trent Alexander Arnold. Sitten vaan lisää player pickejä pöytää ja odotetaan. Sieltä tulossa 85 Tuta, joka meiltä löytyy. No, onneksi 87 Fabinho ajaa asiansa mahtavasti, eli tosta. Mitä 387 saatu jo? Se on aika hyvä saldo 80 plus player pikeistä ehdottomasti. Lisää vaan. Täältä 82 Gonzalo Guedes. No se tietysti olisi voinut olla joku parempi, mutta näitäkin squad building challengeissa tarvitaan. 87 Kalulu. Se löytyy meiltä jo. Mutta tietysti jos me se lähdetään uhraamaan SPC:hen, niin otetaan silti Kalulu. Ei mitään paniikkia, käydään tämän jälkeen todennäköisesti nyt sitten joku SPC tekemässä. Ja oi, mitä vaihtoehtoja täältä. 90 Ronald Araujo, 81 Rashford, 94 Alexis Sanchez sekä 87 Kjær. Valinta on varmasti hyvin selkeä. Mä vielä ihan varmuudeksi Sanchez me tullaan ottaa. Katsotaan kuitenkin sen arvo täältä Footpinista, eli Sanchezista tietysti on myös tuo Tots-kortti, mikä olisi arvokkaampi. Tämä kortti on 34 tonnia, ja katsotaan nyt piruuttaan toi Araujo vielä, koska miksei, kun tässä koneella ollaan, eli 90 rated Araujo, hänellä arvoa 50 tonnia, eli Araujo olisi arvokkaampi. Mutta mä otan silti Sanchezin ihan puhtaasti sen takia, että mä en kuitenkaan Araujoa tulisi peluttaan, joten ja Sanchez sitten taas menee täydellisesti johonkin SPC:hen, niin uskon, että se on kuitenkin se järkevämpi valinta. No niin, pienien lagien, okei, no täältä tulee tää vielä uudestaan, eli tosta se tosiaan lakas tossa äsken aika reippaasti, mutta nyt päästään jälleen kerran jatkamaan. Sieltä 89 Raspadori, okei, näitä tarvitaan, näitä korkea rating pelaajia, nämä on ehdottomasti käyttökelpoisia. Ja taas ongelma EA-servereissä, okei. Täällä nyt selvästi tää ei kauheen hyvin tällä hetkellä pelaa ja se on vähän ikävä homma. Mitä tää nyt sekoilee? Ei me tietenkään paketteja päästä avaan, koska meillä on näitä player pickejä täällä. No niin, please, nyt jotain hyvää. Missähän täältä 92 Musiala, aika nice kortti. Otetaan se, mihin se Sanchez nyt meni. Mitä täällä tapahtuu? Täällä se on, okei. Okay. Tää on nyt hyvin hämmentävää. Tästä 80 plus player pikki, siis toi Musiala, aivan huikea nappaus sieltä. 87 Koulibaly. Sitten siis, olikohan tuolla Musialalla jotain jonkinnäköistä arvoa? Miksei me sitäkään tästä nyt nopeasti tsekattaisi 92. No, Tots Musiala tietysti, se on 30 tonnia. Tots Musialahan olisi ollut taas jotain ihan omaa luokkaansa. Lisää pelaajia pöytään. 84 Pellegrini. Otan sen ihan ilomielin vastaan. Ja sitten meillä on ne kolme parasta player pickia. 2, 87 plus Rare Gold Players.
ja sitten ikoniplayer pikki, joten pidemmittä puheitta lähdetään avaamaan 87 plus player pikki. Huhhuh, vaihtoehdot toivottavasti tulevat olemaan loistavia. Okei, 87 Verratti, Fabinho, Alisson sekä Dele Alli. Mä veikkaan, että näitä Dele Alleja saattaa tulla ehkä helpommin kuin... No ei, kyllä me Dele Alli otetaan. Tää nyt oli ehkä vähän floppi tää player picki. Oisin toivonut sieltä ehkäpä jotain parempaa. Nyt on kuitenkin kyseessä, kaikki ovat yli 87 ja nää pelaat, joten... No, toinen 87 plus player picki nyt. 88, 89. No nää nyt ei ehkä ihan uponne. 88 Toprak, Verratti, Tagliafico, Kjær. Näihin kuitenkin meni paljon enemmän hyviä pelaajia kuin mitä nää antoi, joten... No, 89 Tagliafico tottakai ratingin takia. Noi oli floppeja ehdottomasti. No nyt sitten mennään avaamaan ikoni player pikki. Täältä tulee siis kolme vaihtoehtoa. Kaikki ovat vähintään 90 rated. Sieltä voi tulla Toty, Foot Birthday, Trophy Titansia tai SS Shapeshifters iconeita. Toivotaan jotain hyviä. Täältä voi tulla joku loistava tai sitten sieltä voi tulla joku karseekin. Tosta pistää se pyörimään. Te näette ne. Te tiedätte jo, että onko siellä jotain loistavaa. Ensimmäinen ikonivaihtoehto. 92 Fernando Hierro. En tiedä yhtään onko hyvä. Katsotaan kohta sitten. 94 Nesta. Team of the Year ikoni. Mä veikkaan, että tää voi olla kova. Tää voi olla kova. Ja viimeinen. 92 Riguelme, eli Riguelme Shapeshifters. No niin, nyt päästään vähän katsomaan Footpinista niitä niin sanottuja hintoja. Fernando Hierro, katsotaan ekana, 92, 41,7 tonnia, ei paljon mitään. Sitten Nestan 94 ikoni, 102 tonnia, ei sekä nyt mitenkään älyttömän arvokas ole. Katsotaan nyt tosta Rikelmeä vielä, 92. Hänellä arvo on 45 tonnia, joten valinta on selkeä, Nestan Toty. Toty ikoni, hintaa ei ole loppupeleissä ihan hirveästi, mutta saadaan kuitenkin ikoni collectioniin lisää pelaajaa ja siitä ollaan tyytyväisiä. Sitten Kalulu, saadaanko me Kalulua? Ei saada, joten mennään tekemään joku SPC. No niin, nyt on aika päästä itse pakettien avauksen pariin siinä mielessä, että nyt on kaikki player pickit hoidettu alta pois. Meillä ei tänään ole ihan hirveästi paketteja. Se pitää tähän heti alkuun sanoa, että meillä aika maltillisesti lähdetään tänään availeen. Mutta täytyy muistaa se, että antakaas kun mä näytän teille, että mikä on se meidän suurin paketti tänään, mitä me lähdetään avaamaan, niin siinä vaiheessa ehkä, en tiedä avataanko tätä tänään, mutta me tullaan, no tää avataan, se on varma, 25-85 plus players paketti, eli 25-85 plus, mä en edes muistanut, että se oli näin hullu, 25-85 rated pelaaja. Tollaisesta paketista niinku mä melkein toivon jotain ihan hullua korttia, siis jotain ihan mega hyvää nostoa. 82 Tammy Abraham, se kelpaa ehdottomasti, mutta se ei kuitenkaan ole mikään ehkä maailmaa mullistava pelaaja, ainakaan niin kuin tässä. No 92 Tammy Abraham, se mitä mä aikoinaan hyvin paljonkin käytin videoillakin, se on maaleja iskenyt, niin se oli yksi mun lempipelaajista, mutta nyt sitten otetaan lisää paketteja, sieltä vähän valoja. Hollanti LV, se on 83, Cody Gakpo, eli vähän Liverpoolin tämmöstä, no heti tuli vähän semmonen Liverpoolin tuoksu tänne huoneeseen heti kun Gakpo tuli, ja eikä siinä, tietysti parempiakin tuoksuja on. 15 pakettia, otetaan nyt draft token paketti, niin päästään vähän draftejakin sitten jossain kohtaa availemaan. Nottingham Foresti, joku yleisö hurraa huuto, sieltä saatiin paketti. Ja ties vaikka laitettaisi se jossain kohtaa meille aktiiviseksi. No, tätä ei kuitenkaan tule tapahtuu, joten ihan turhaan mä semmoista tässä edes mainostan. Draft-paketteja, draft-tokeneita on lisääkin, jos niitä halutaan. Small Electrum Players-paketti. Tää ei meille nyt tarjoa mitään kauhean kummosta, joten Moratat, Unai, Nunesit sun muut heitetään nyt klubiin.
Ja mitäs seuraavaksi 13 pakettia, Mixed Players paketti seuraavana, nyt sieltä tulee spessukortti, se on UEFA Europa League Road to the Final, se on 91 rated Erik Lamela, se on aika kova. Se on aika kova, 91, siinä mielessä kova, koska tää kortti on saanut aika paljon päivityksiä, eli Sevillahan tosiaan taas kerran finaaliin pääsi ja lopulta finaalin voitti, ja se on kyllä hieno saavutus, Sevillahan on Eurooppa-liigan kiistaton kuningas, siitä ei pääse mihinkään, ja Lamela, vieläpä tradeable, mitäs tää myy, myykö tää 30 tonnia, tuskin tää nyt, no ei, parikymmentä tonnia, ja tääkin on sellainen pelaaja, että voidaan hyvin heittää johonkin SPC, joten heitetään nyt klubiin kaikki ja katsotaan sitten jälkeenpäin, että mitä näiden pelaajien kanssa tehdään. 12 pakettia, Premium Mixed Players paketti seuraavana ja nyt sieltä avautuu meille Comnepol Libertadores. No mitä mä nyt tällaista jään tässä näin pitkäksi aikaa katsomaan, en yksinkertaisesti minkään takia. Tosta heitetään klubiin nämä pelaajat ja sitten on aika suunnata seuraavan paketin pariin. Ei niitä ihan hirveästi meillä tällä hetkellä ole. Tää todennäköisesti on ei missään nimessä FIFA 23 se viimeinen pakettien avaus, koska tämän jälkeen tulee vielä paljon kaikkia hyviä kortteja paketteihin, mutta nyt tulee parin viikon tauko pakettiavauksista. Olen lähdössä ulkomaille pariksi viikoksi, joten siellä en paketteja, no kännykällä tietysti periaatteessa pystyisi semmosia avaamaan, mutta se voi mennä aikamoiseksi säätämiseksi, enkä usko, että sellaista säätämistä tuun siellä tekemään, mutta toivotaan, että tänään nyt sen takia pistän tavallaan kaikki paukut tähän pakettien avaukseen, toivotaan, että se kantaisi hedelmää 9 pakettia, nyt näitä huonoja paketteja tähän alkuun, jotta päästään niin sanotusti high-hackistään ja saadaan kovia kortteja sitten noista parhaista paketeista. Ehdottomasti odotukset on tänään todella korkealla ja eiköhän ne myöskin enemmän tai vähemmän täyty. No niin, nyt alkaa jo pikkuhiljaa lähenemään noi parhaat paketit täältä vielä muutama peruspelaaja ja sitten päästään itse asiaan. Koatisit, nämä on hyvä SPC-kamaa, tuommoiset peruskortit, niitä mulla ei tällä hetkellä klubissa enää hirveästi ole. Joten otetaan tästä 81 plus Team of the Week player-paketti ensimmäisenä. Näitä informeja tarvitaan, se on Italian maalivahti, se on 84 Perin Juventuksesta. Ihan ok, se on walkout-informi, se on tietysti se pääasia. Olisi kiva saada joku Ronaldon Al-Nassr-inform-kortti, se voisi olla ihan läppä, mutta sellaista ei vielä olla saatu. Peri heitetään klubiin ja sitä tarvitaan sitten todennäköisesti jossain SPC:ssä. Sitten Rare Mega Pack 25-85 plus players paketti, se on päivän viimeinen paketti, se on selvää se. Kyllä me varmaan tääkin avataan Rare Mega Pack tästä nyt sitten seuraavaksi. Jännitys alkaa. Okei, kuka hän on? Onko tää Kaana Kami? 88 Kudus Ajaxista, Foot Future Stars. Ihan nätin näköinen kortti ja tosiaan walkoutti hienolla tavalla, Kudus sieltä palloa myöskin vierittää viheriölle. Ja 93 pacea ja muutenkin ihan hyviä statseja, ei tietenkään enää tässä vaiheessa FIFA on millään tavalla relevantti kortti, mutta Kudusia, Jorginho De Vrijta, Serhi Darderia, Ortekaa ja muita jamppoja, ihan ok, Andri lähteekö, ei lähde, joten pitää nyt valitettavasti quickselata, eikä saada sieltä coinsia takaisin, mutta 5 ottelua, draft token paketti, 5 pakettia, draft token paketti, otetaan tälleen lämmittelynä, sen jälkeen 85x10 ja sen jälkeen sitten 85x25 ja se on kyllä kuulostaa ihan niinku laittomalta paketilta ja sitä se kyllä enemmän tai vähemmän on. Elikkä, tää me säästetään. Pitäisikö vielä ennen? Ei, kyllä me nyt avataan tää. 85x10, 10 vähintään 85 reitten pelaajaa.
hyvä paketti, loistava paketti, etten sanois. Ja pistetään paketti pyörimään ja tää me katsotaan suoraan, kuka sieltä tulee. Se on kannessa UEFA Conference League Road to the Final 89 Atal. Mulla on ollut, mulla taitaa itse olla tää, tai en mä tiedä, onko mulla enää tätä korttia, mutta pitkään mulla tää kortti oli. Ei mitään hätää, tän alla voi hyvinkin olla joku futieskortti tai todennäköisesti täällä jotain parempaa tän alla on. Joten painetaan X:ää, odotetaan, toivotaan jotain hyvää, katsotaan pelaaja kerrallaan. Okei, 89 Fofana, Chelseaista 88 Gendouzi, 86 Sov, 86 Thiago, 85 Sommer, 87 Miller, 89 Atal, 87 Felipe Anderson, 85 Syyli sekä 85 Jorginho. Elikkä, niin kuin näette, ei missään edes mitenkään kauheen kova 85x10 paketti. Tietenkään ei se aina uppoa, heitetään nää klubiin ja katsotaan näittenkaan nyt tilanne ja sen jälkeen avataan se päivän pääpaketti. No niin, me saatiin vielä Jumbo Premium Gold-paketti tuolta, kun mä tein yhden SPC, joten avataan sekin tästä väliin, ja sieltähän tulee Futs Future Stars, Norsulurannikko RVP 86 Singo, Torinon pelaaja, ihan kiva tälleen taas kerran lämmittelyksi ennen päivän pääpakettia. Singo, Ruija, Martins ja kaikki heitetään tosta klubiin, Kudel, White, tonne ja sitten kaksi itemiä quickselaukseen, ja näin meillä on aika ottaa vielä itse asiassa preview-paketti vielä ennen, eli vielä ihan sekunnin joudutte odottamaan tosta 7,5 tonnin preview-paketti. Täältäkin voi jotain tulla, mutta mitään hyvää sieltä ei tule, joten se tarkoittaa sitä, että sitä ei osteta, ja se tarkoittaa sitä, että tämä jää päivän viimeiseksi paketiksi ennen 85x85, ehkä paremmin sanottuna, 25 vähintään 85 rated pelaajaa. Tää kuulostaa aivan huikealta. Tää tuoksuu, haiskahtaa todella huikealta pelaajalta. Mä laitan kohta paketin nenällä pyörimään, sen jälkeen mä laitan mun silmät kiinni, että mä en näe sitä. Se voi olla, että siinä kannessa ei ole mitään älytöntä, mutta sen alla on pakko olla jotain tosi hyvää. Tästä paketista on pakko tulla jotain upeita pelaajia. Noniin, ootteko valmiin? Mä otan vielä lasitkin pois. Paketti lähtee pyöriin nyt. Tyyni on visusti silmien edessä. Silmätkin on kiinni. Me katsotaan 5, 4, 3, 2, 1. Nyt. Tyyny pois, silmälasit päähän. 90 Zinchenko on kannessa, Foot Birthday. En millään usko, että tää tulee olemaan paras pelaaja tästä paketista. Ainakin, siis toivon ainakin, että näin ei ole. Ollaanko me valmiita? Mä en halua katsoa niitä kaikkia kerralla, niitä kortteja. Me tullaan yksitellen liuut tänne. Mulla on Tyyny. Te näette ne kortit. Mä en näe kaikkia. No niin. Nyt sieltä tulee ekana 90 Zinchenko. Toisena korttina 89 Raspadori. Kolmas kortti 88 Lucas Moura. Neljäs kortti 88 Elanga. Viides kortti 88 Onana. Kuudes kortti 88 Gendouzi. Seitsemäs kortti 87 Pessina. Kahdeksas kortti 86 Maele. Nyt haiskahtaa vähän huonolta. Sitten seuraava kortti, 86 Jerai. Sitä seuraava on 86 Maele. Sitä seuraava on 85 Tillman. Sitten on 86 Thiago Silva. Sitten mennään toiselle Laporteen. Martinez, Schick, 87 Trimmel, 89 Angelino, 90 Upamecano, 95 Xavi Simons. Me saadaan futtieskortti. Me saadaan se futtieskortti. Mä veikkaan, että tää Simons on se halvin näistä futtieskorteista. Jälleen kerran täältä pätsiltä, mutta pääasia on se, että me saadaan sellainen. Come on! 95 rated kortti saatu. Sitten duplicate 86 Ikone, 86 Singo, 85 Tuta, 87 Dehea, 85 Iago Aspas ja 87 Miller. Okei. Ei saatu 99 pappee eikä mitään.
ehkä niin hullua, mitä olisi voitu saada. Xavi Simonsin hinta, se liikkuu kuitenkin reilun 100 000 paikkeilla. Näyttää olevan joku 200 000 tällä hetkellä, se varmasti sieltä tippuukin. Siis loistavat statsithan Simonsilla on 97 pace, 92 shooting, 92 passing, 98 dribbling, 82 defending ja 88 physical. Elikkä siitä, sitä meidän ei tarvitse ihan hirveesti murehtia. Okei, olen nyt sit kun saatiin edes tää yks futieskortti, niin siinä mielessä tyytyväinen. Ois voinut tulla enemmän korkeampi reitten kortteja ehdottomasti, mutta näillä korteilla lähdetään tekemään monta SPC:tä. Näillä varmasti se hoituu. Heitetään noi tosta klubiin. Sitten ikone, saadaanko ei saada. Singo, niin näitä me ei tietysti, no Singo saatiin tonne. Tässä vaiheessa melkein voin teille ja toivottaa oikein paljon kiitoksia kaikille, jotka jaksoivat tämän videon loppuun katsoa. Arvostan sitä todella paljon. Mä tuun tekemään näillä uusilla korteilla jonkinnäköisen uuden tiimin. Sitä voi olla tosi hauska testailla. Toivottavasti nähdään huomenna futisuutisvideon parissa. Ja eipä siinä muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida. Nyt se on mun puolesta. Moi!